Tervetuloa vesiturvapäivän opetusvideoihin. Aluksi näytämme, miten ei pidä toimia. Hukkumaisillaan oleva on usein paniikissa ja hän voi tehdä jotain täysin arvaamatonta. Lopputuloksena molemmat voivat hukkua. Oikea toimintatapa on sellainen, että otetaan joku apuväline, oksa, lelu tai vaate, jolla varmistetaan, että hukkuva ei pysty hukuttamaan pelastajaansa. Ja näin molemmat voivat päästä turvallisesti kuiville. Tervetuloa vesiturvapäivään oppimaan lisää.